No niin, Masa Römer, ollaan täällä Matinkylä urheilupuistossa ja kotihuudeilla, eikö näin ole? Joo. Mitäs muistoi tästä alueesta? On tässä hyviä muistoja, pelkästään hyviä muistoja. Mitäs kaikkea täällä on tapahtunut? Vaikka mitä. Jääkö se sanomat? Hei, mutta mennään asiaan suoraan, eli Grankula IFK tulee nyt vastaan seuraavaksi Hongalle kotona, Tapelon urheilupuistossa. Minkälaista matsia odotat Grankulaa vastaan? No, mä odotan, että sellaista, että Grani tekee siitä mahdollisimman tiukkaa meille. Kyllä siitä tulee aika vaikea peli. Et se on niinku ihan, totta kai me lähdetään hakemaan 3 pistettä, mutta ei se niinku tuu kävelemällä. Et kyllä siitä pitää tehdä duunia. Miten sitten osaisit sä kertoa tuosta Eiffi-pelistä, joka pelattiin vieraissa tuossa edellisellä viikolla, niin miten sä itse näet sen pelin, että mitä siellä olisi voinut tehdä paremmin, jotta sitten nyt näkyy sitten Grani-pelissä parempina otteena niin sanotusti? Siinä tuli välillä aika paljon tämmöisiä perusvirheitä. Ja sitten, no, oikeastaan silleen, kyllä se taktiikka toimii aina, mutta olihan meidän maalitilanteetkin, että kyllä niin kuin meillä oli niin kuin saamat tehdä maaleja, mutta kyllä jotenkin jäi semmoinen maku, että kaikki olisi voinut jotenkin parantaa omaa pelaamista kanssa. Et kyllä niin kuin oli aika heikkoa suoritusta lopuksi. Miten tuo Eiffi-pelin jälkeen, niin minkälaiset treenit on ollut ja mitä siellä on käyty läpi? No, ja aika perustreeneet omia asioita käyt just läpi, että niitä pitää koko ajan parantaa, että niin kuin tulee niin pisteitä taas kunnolla. Just näin. Miten sitten, sulla tosiaan oli pitkä loukkaantuminen takana päin nyt vihdoin ja viimein. Oot varmaan siitä tyytyväinen, että nyt pääset pelaamaan. Joo, olen tosi tyytyväinen, että pääsee pelaamaan pikkuhiljaa näitä matseikin, niin tätä varten ollaan loukkaantumisestakin tultu pois, että päästään ottaa joukkuetta samaa pisteelle. Mikäs tuntemus sitten niin tuosta omasta kunnosta, että mikä fiilis siitä? No, kyllä sillä pärjää just 90 minuuttia. Kyllä se kunto tästä kasvaa pikkuhiljaa koko ajan, niin kyllä tässä alkaa pääsee pikkuhiljaa sitten. Niin, Honkaa pelannut Grankula IFK vastaa nyt ykkösessä tällä kaudella viimeksi ja päättyi 5-0 peli. Siellä Huhtala teki hatullisen maaleen, niin mitä veikkaat, miten toi seuraava peli, miten se päättyy? Mä veikkaan, että siitä tulee vähän tiukempi, mutta kyllä mä luulen, että klaarataan se 2-0.